mulle aditekana. Anna sitä hyvää. Hei. Ei oo oikeesti. Anna mulle nyt. Anna me silloin aditen laittamaan. Mä siihen. Mä oppisin. Tiedätkö mitä? Just sä teit tolle, niin tää mun peli toimi. Tää mun peli ei toiminut, vaikka mä painoin pitkään, vaan mistä se lyö sitä nappia, niin se ihan niinku jää siihen paikalle. Haukitko aina mulle avi? Ja anna mulle jotain kamaa. Anna kamaa. Ei. Anna mulle adit. Anna mulle adit. Mä adit. Mä haluun käännyttämällä. Jos tänne tulee joku, mä pullaan. Jos tänne tulee joku, niin mä pullataan sen mä pullaan sen tonne. Ei oikein. Kyllä. Kokeillaan edes. Ei siitä saa pännejä. Tiedätkö minkä takia? Jos moderaattorilla laitetaan Tiedätkö minkä takia sitä... Hei, ei kannata. Moderaattorilla se ei pelaa. Mutta tiedätkö minkä takia... Bravo. Anna mulla adit, Jouko. Tiedätkö mitä? Tiedätkö miten ei tuu pännejä? Jos, kuten esimerkiksi tää Joona T2 parkour, niin siellä ei käy monta ihmistä. Sen takia sille ei Jos tänne tulee niinku 10 ihmistä, niin sitten dropkame vaaraa, että tulee pännit. Et jos täällä on alle 10, niin ei voi tulla pännejä. Anna mulle nyt adit. Mä laitan sen tonne. Anna mulle adit. Anna adit. Ihan oikein. Tai lopeta kuvaamisen. Kuvaat. Mä oon kuvannut koko ajan. Kyllä käskis multa alkaa kuvaamaan. Niin. Lopetaanko me kuvaamisen vai? Et. Miksi? Hei, miten se voi tehdä silleen, ettei että ei voi teleporta? En
vielä Kerrot. Hei ota, meitä on friend of options. Sitten se ylin pois. Mikä tää show friend notifications? Sitten ei pysty tehdä mitään sen friendkaan. Okei. Laitoit sen. Ai pois vai? Siis mitä sä laitat? No. Sä et voi laittaa mulle Sä et voi laittaa mulle... Sä et voi laittaa mulle SMGtä. Eikö tätä... Märsilrasorit. Pullat. Hei pullata. Hei miksi täällä ei oo enää sitä dropcame paikkaa? No oltais voitu tehdä... Tääkriä. Tiaisi. Tiaisi, ne tuli takaisin. Hakkeri. Ei. Miksi sä tapoit muut? Ei, en mä Et sä mulle haluu. Minne se ihme Razor-tyyppi kiinni? Mikä sen nimi on? Se oli se... Se oli tuo... Vilenia. Joka annat. Pän. Missä se oli? Se oli jossain. Hakkismaspaikassa. Tiedätkö mitä mä teen? No, muutin sun kaikki tiedot. Kato missä sä oot. Saaks rikkoa tää yhden oven? Mä teen paljon paremman jutun. Et. Tiedätkö mitä mä teen? Ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Toi pitää pannata. Mä pannan. Hei, Mä pannaan mulle. Ei! Seeti lähtee. Tota ei pannata. Oh. Mä menisin pulmaan. Hei, mä teen tästä yhdestä ovesta sille, Jouko. Et. Ihan oikeesti, Jouko. Et. Jouko. Ei. Se on paljon hauskempi juttu silleen. Jouko. Ei. Mä otan tää nyt pois. Ihan oikeesti. Tehdään silleen, Jouko. Miksi se mun tämä No. Anna mulle adit. Anna mulle adit takas. Anna mulle adit. Ihan oikeesti annat. Nyt mä otan tää ekana pois. Mennä se Joona se kaksi vähän. No en tuu, jos et anna mulle adeja. Siitäkin ihan vapaa vaalini ohi. Oota mä teen ekana henki. Anna mulle ekana adit. Saanko mä laittaa tän jellyfishin siihen? No joo. No anna sulle yhden jellyfishin. Laita sä sen jellyfishin siihen. Ja nyt anna mulle... Sä et antanut mulle adeja. Niin mut kun en ehtinyt sen niin. Takaisin! Jos en tuu. Kato. No mä en sitten tuu sun kanssa sinne. Okei mä tuun. Mä voin edelleenkin tehdä sulle silleen. Kiitos. Te heti ottaa adit pois. No! Miksi se kuuluu 2 kertaa toi? Mä en tiedä. Tuu tänne. Jii. Tuu. Ei. Tule. Tuolla on lunta. Tuo maahan nimeltä Jii. En minä tiedä. Täällä on tämmösiä tulivinksejä näköisiä. Tiedätkö mitkä on ankelin? Tiedä. Mulla on ollut yhden kerran ankelevinkset. No kenellä ei ole ollut aika.
Tiedätkö miten mulle tuli ne angelvinkset? Joku vahinnossa droppaa mun maahan silleen, niin sitten mä vaan silleen, onks nää mulle kiitos. Mä heitin roskiin vahinnossa. Miksi sä muka kaiken oot heittänyt tuossa? Oh, ihan oikeesti mä heitin ne angelvinkset roskiin. Kato.